Hyvät katsojat, tervetuloa Miksi juuri Israel-ohjelman pariin. Tänään olemme eduskunnassa ja keskustelemme antisemitismistä, antisionismista ja siitä, mitä ne pitävät sisällään ja miksi niitä vastaan pitää toimia. Minulla on ilo keskustella näistä asioista Eurooppa- ja omistajaohjausministeri Tytti Tuppuraisen ja tämän eduskunnan pisimpään istuneen kansanedustajan Ben Zyskowiczin kanssa. Ben Zyskowicz, mistä antisemitismissa on kyse? Antisemitismi eli juutalaisviha on valitettavasti hyvin vanha ilmiö. Tietysti tunnetuin antisemitismin ilmentymä viimeisiltä vuosikymmeniltä on varmasti holokaust, eli Hitlerin Saksan, Natsi-Saksan juutalaisiin kohdistama vaino ja suoranainen teollinen murhaaminen. Noin 6 miljoonaa juutalaista surmattiin natsien juutalaisvainoissa. Mutta toisin kuin monet luulevat, niin Hitler tai natsit eivät keksineet juutalaisvihaa tai juutalaisvainoja. Tällä ilmiöllä on tosi pitkät juuret. Ja esimerkiksi vuosisadan vaihteen, siis edellisen vuosisadan vaihteen Venäjällä oli tunnettuja pogromeja, eli tämmöisiä juutalaisvastaisia hyökkäyksiä, joissa hyökättiin kyliin, jossa oli paljon juutalaisia, surmattiin, ajettiin pakosalle ja niin edelleen. Mistä siinä perimmältään on kyse? Antisemitismi on tietysti monenlaista ja sillä on monenlaisia juuria, mutta ehkä se, että juutalaiset kautta historian ovat olleet erilaisia, aikaisemmin myös asuneet omissa yhteisöissään, niin juutalaiset ovat olleet hyvin helppo syntipukki silloin, kun vuosisatojen kuluessa erilaiset hallitsijat ovat tarvinneet syntipukkeja niille onnettomuuksille, jotka kansalaisia kansoja ovat kohdanneet. Tytti Tuppurainen, paitsi että olet ministeri, niin olet myös keväällä 22 eduskuntaan perustetun antisemitismin vastaisen ryhmän varapuheenjohtaja, samoin kuin Israelin ystävyysryhmän varapuheenjohtaja. Miksi halusit liittyä tuohon antisemitismin vastaiseen ryhmään? No tässä juuri edellä Ben Zyskowicz kuvaili, minkälaisesta ilmiöstä on kysymys. Ja monesti me miellämme antisemitismi ikään kuin historialliseksi ilmiöksi ja hyvästä syystä. Sillä on todella raskas ja synkkä historia, mutta valitettavasti me näemme myös tänä päivänä paljon merkkejä. Antisemitismi nostaa päätään Euroopassa ja erilaisissa mielipidemittauksissa. Juutalaiset, jotka Euroopassa asuvat, kertovat, että yli puolet harkitsee muuttamista Euroopasta Israeliin ja muualle juuri heihin kohdistuvien vihatekojen ja vihapuheen ja kasvavan antisemitismin vuoksi. Minusta tämä on sietämätöntä. Meidän eurooppalaisten pitää tuntea vastuumme. Euroopan pitää olla hyvä koti, manner kaikille ihmisille, juutalaisille, kaikille uskontokuntien, väestöryhmien edustajille ja omalta osaltani tulen tekemään kaikkeni niin kansanedustajana kuin yksilönä, että Suomessa juutalaiset kokisivat olonsa tervetulleeksi ja hyväksi ja näin myös Euroopassa. Nyt kun me ajatellaan sitä 80 vuoden takaista holokaustia ja tänä päivänä me kohtaamme edelleen antisemitismiä siellä sun täällä ja myös Suomessa, niin ketkä tässä on epäonnistuneet, siis poliitikot vai mistä tämä kumpuaa, miten meidän yhteiskunnat niin kuin sallii tai sietää tällaista edelleen? No, ensin haluan sanoa, että minusta on aivan upeaa, että ministeri Tuppurainen haluaa olla mukana antisemitismin vastaisessa työssä myös eduskunnan piirissä. Mutta ketkä on epäonnistuneet? Meillä on valitettavasti monenlaista muutakin rasismia ja en lähtisi nimeämään epäonnistujia ympäri maailman. Valitettavasti on paljon ennakkoluuloja ja vihaakin ihmisiä kohtaan, jotka ovat erilaisia, erinäköisiä tai muuten esimerkiksi uskonnoltaan erilaisia. Mitä nyt sitten tulee tähän päivään Euroopassa ja Suomessakin, niin itse näen, että antisemitismi kumpuaa erilaisista motiiveista. Meillä on tämmöistä hyvin äärioikeistolaista, äärikansallismielistä antisemitismiä, jossa juutalaiset nähdään vieraana elementtinä. Sitten meillä on myös sellaista ehkä enemmän tässä arabivähemmistössä eri maissa, kuten Ranskassa, olevaa antisemitismiä, jossa tietyllä tavalla tämä Lähi-idän konflikti, Israelin ja palestiinalaisten välinen konflikti, Israelin ja arabien välinen konflikti on tuotu
tänne Eurooppaan. Eli ihmiset, jotka haluavat tukea Palestiinan asiaa, joka tietysti sinänsä on täysin legitiimiä, niin valitettavasti osalle heistä siihen sisältyy sitten ei pelkästään Israelin vastustamista, vaan suorastaan juutalaisiin kohdistuvaa vihaa. Ja varsinkin Ranskassa esimerkiksi tästä on valitettavan paljon merkkejä. No sitten meillä on myös sellaista, vähän tähän liittyen, mutta osin siihen myös liittymätöntä, äärimmäisen kiivasta Israel-vastaisuutta, johon sitten sekoittuu juuri tämä juutalaisvastaisuus. Että niin kuin sanoin, sehän on täysin legitiimiä, siis oikeutettua asianomaisten näkökulmasta vastustaa Israelin politiikkaa, tai jos joku haluaa, mitä en tietysti itse hyväksy, vastustaa koko Israelin valtion olemassaoloa. Mutta se, että siitä sitten jollain tavoin tämä kiihkeä Israel-vastaisuus joko ilmentää sinänsä juutalaisvastaisuutta, mistä ei lainkaan aina ole kyse, tai siitä seuraa sitten yleensäkin juutalaisiin kohdistuvaa vihamielisyyttä ja vihatekoja, niin se ei tietystikään ole hyväksyttävää. Tytti, otit 6. marraskuuta Tähtitorninmäellä. Olimme kaikki siellä, missä vietettiin muistohetkeä 8 luovutetun juutalaisen muistoksi, jotka siis luovutettiin Saksan Gestapolle 1942, 80 vuotta sitten. Ja otit tämän linkin puheessasi myös Israelin siinä, niin kuin antisemitismin ja Israelin yhteyden. Niin miten tulkitsit, oletko samaa mieltä Benin kanssa, onko Israelin arvostelu antisemitismiä ja miltä osin on tai ei ole, jos otat siihen kantaa? No, mä olen täysin samaa mieltä kuin mitä Ben tuossa edellä sanoo, ja haluan omalta osaltani kyllä olla läpivalaisemassa sitä antisemitismia, joka niin kuin piileksii Israel-kritiikin takana. Siis mielestäni on täysin mahdollista ja oikein, ja itsekin voin poliitikkona arvostella Israelin politiikkaa, mikäli sellaiseen on tarvetta, ja esittää vaikkapa huolen siitä, että mikä on Israelin demokratian toimivuus ja oikeusjärjestelmän, oikeusvaltion kestävyys. Aika turbulenttia politiikkaa viime vuosina ollut, mutta tämän ikään kuin Israel-kritiikin takana aika usein onkin verhottuja antisemitistisiä painotuksia, ja tämä pitää paljastaa. Eli itse kyllä haluan voimakkaasti olla tukemassa niitä ikään kuin painopisteitä, mitä esimerkiksi IHRA on halunnut tuoda esille, että on antisemitismille selkeät niin kuin määritteet ja minkäänlaista verhottua juutalaisvihamielisyyttä ei pidä hyväksyä. Antisionismin taakse ei voi piilottaa antisemitismiä, vaan antisemitismi pitää nähdä ja tuomita sen kaikissa muodoissaan. Aivan. Ja me vielä ehkä tarkennuksena tämä suomalaisittain vähän hassulta kuulostava lyhenne IHRA, joka on siis kansainvälinen holokaustin muistoa kunnioittava liitto, hallitusten välinen niin järjestö, jonka antisemitismin määritelmän myös Suomen hallitus allekirjoittaa. Ja siellä taitaa, katsoin hiljattain sen, 39 maata on allekirjoittanut tämän IHRAn antisemitismin määritelmän. Ja se on kyllä hyvin, hyvin selkeä ottaen kantaa tähän Israel-kysymykseen myös. Mutta Ben, sinä olet myös TV-tuottaja. Ben TV, yksi valtakunnan katsotuimpia tai puhutuimpia ohjelmia. Tässä hiljattain otit kantaa tähän Kiasma-geittiin, mitä Kiasman suunnalla tapahtui, ja sitten kysyit, että pitääkö Ben erottaa eduskunnasta. Mitä tarkoitit tuolla? Kiitos kilpailevan median eli Ben TV:n mainostamisesta, se siellä YouTubessa viikoittain uudella jaksolla. Mä tuohon edelliseen aiheeseen vielä sanon, että kyllä Suomessakin näkee hyvin selvästi, että osa Israel-vastaisuudesta on juutalaisvastaisuutta. Meillä on esimerkiksi tämmöistä valemediaa, jossa samassa valemediassa niin yhtäältä haukutaan aivan lyttyyn Israel, ja sitten seuraavassa numerossa on suoraan tämmöistä antisemitististä tekstiä, niin ei tarvitse olla mikään salapoliisi nähdäkseen, että siinä on kyse samasta asiasta. Mutta niin kuin on todettu, kaikki Israelin arvostelu ei tietystikään ole antisemitismiä, ja se, että Israel asettaa muita naapurimaita esimerkiksi kovempia kriteereitä tai kohdellaan eri tavoin, sekään ei aina ole, sille voi olla hyvin poliittisia motiiveja ja muita, mutta jos vastaan myös itse kysymykseen, niin todellakin
Siis kaksi suomalaista taiteilijaa vaati, että Pojut Zabludowicz tulisi erottaa Kiasman säätiön hallituksesta, koska hän Englannissa tekee työtä ja muuallakin Israelin hyväksi. No, Pojuhan jo nimestäkin päätellen on tunnettu juutalainen, ja sivumennen sanoen hän ei ole mikään kritiikitön Israelin puolustaja, vaan niin kuin me kaikki toivottavasti, niin pystymme Israeliakin arvioimaan ilman mitään kiihkoa. Mutta se, että se olisi syy hänen erottamiseen Kiasman säätiön, siis tämmöisen taidesäätiön, jota hän on tukenut, niin hallituksesta, että hän on Israelin puolella. Niin mun pointti oli vaan se, että minäkin olen Israelin puolella. Ja vaikka ymmärrän, että tämä on ontuva rinnastus, niin halusin provosoida sanoa, että no pitäisikö mut sitten erottaa eduskunnasta, kun mäkin olen Israelin puolesta. Ja voin väittää, että suurin osa maailman juutalaista, ei kaikki, on Israelin puolesta, sanotaan nyt ainakin Israelin olemassaolon oikeuden puolesta. Niin pitäisikö heidät sitten erottaa luottamustehtävistään tai työtehtävistään? Mä en tietysti halua sanoa, että näiden kahden taiteilijan aktiivisuudessa olisi taustalla ollut juutalaisviha. En tiedä siitä. Mutta mä haluan sanoa, että siinä vaiheessa, kun vaaditaan tunnetun juutalaisen erottamista jostakin luottamustehtävästä sillä perusteella, että hän on Israelin puolella, niin kyllä se minun korvissani kuulostaa jo aika lailla kummalliselta. Niin nimenomaan siinä, että jos kyse olisi Israelin vastustamisesta, niin eikö silloin tyttikin pitäisi erottaa eduskunnasta? Ja meitä on monia kristittyjä, jotka tuemme Israelia. No, ei täällä ole juutalaista yksinoikeus. Ei ole, mutta nimenomaan. Mutta just se, kun Zabludowicz on kuitenkin tunnettu Suomen juutalainen, yksi tunnetuimmista, ja tämä kohdistettiin häneen. Mä en luule, että onko edes selvitetty muiden Kiasman hallituksen jäsenten suhtautuminen Israeliin, tuskin. Onko siellä joku toinenkin epäilyttävä, joka myös tukee Israelia? Että kyllä tässä tämmöinen aika epäilyttävä klangi oli koko tässä operaatiossa. Mitä ministeri ajattelee tästä? No on kyllä murheellinen tapahtumaketju, joka on varmasti syytä läpivalaista, ja tämäkin keskustelu on osa sitä. Ja osoittaa kyllä, että emme me ole millään tavalla immuuneja tälle. Mä oon itse kuvannut tätä antisemitismia niin kuin Euroopan perisynniksi. Se on meidän perisynti, ja syntiä pitää välttää ja pitää koittaa olla tietoinen siitä, mitä tapahtuu. Aika usein nämä pyritään hämärtämään, ja mä niin kuin jaan ton käsityksen, mitä Ben on tuossa kanssa kuvailu, että kun se Israelin arvostelu on monelle niin vaikeeta, ja toisaalta sitten monet niin herkuttelevat Israelin arvostelulla, ja sieltä monesti löytyy sitten erilaisia niin kuin tarkoitusperiä, jotka eivät sitten olekaan niin arvokkaita. Et mä haluaisin jotenkin, että meidän pitää tunnistaa, että Israel, sitä ei pidä tarkastella tämmöisen niin kuin lopun ajan profetian näkökulmasta, vaan niin kuin myös valtiona. Lähi-idän valtiona, joka on perustettu niille arvoille, joita me myös Euroopassa haluamme edistää ja jakaa, demokratia, oikeusvaltio ja ihmisoikeudet. Ja toivon, että Israel siinä vihamielisessä ympäristössä, jossa se on, niin pitäisi yllä näitä arvoja ja pitäisi kiinni niistä. Ja se sellaisena ansaitsee meiltä tunnustuksen niin kuin valtiollisena. Ja tietysti niin kuin juutalaisten valtiona vielä, sillä on aivan niin kuin erityinen itseisarvo, että maailman juutalaiset ovat voineet oman valtion perustaa ja suojella sitä. Mutta Israelissakaan ei olla tietystikään sillä tavalla nuhteettomia, että mä toivon, että siellä poliittinen järjestelmä kestää nämä paineet, joita nyt me todistamme hyvin monessa maassa ja monella eri mantereilla. Demokratia ei ole itsestäänselvyys eikä oikeusvaltio, ja tästä pitää voida puhua myös Israelin kohdalla ilman, että siihen tulee näitä antisemitistisiä piirteitä. Mutta mä niin kuin suomalaisena kyllä haluan sanoa, että Israel tuntuu hyvin läheiseltä. Paitsi että minä pidän niin kuin meille eurooppalaisina tärkeänä antaa tukemme niin kuin juutalaisvaltiolle, niin myös sen vuoksi, että Suomi ja Israel on monella tavalla samankaltaisia. Me molemmat olemme pieniä maita, joiden itsenäisyys ei ole millään tavalla itsestään selvää, vaan sen puolesta on jouduttu aseellisestikin taistelemaan. Molemmat valtiot on perustettu ikään kuin vihamieliselle maaperälle. Suomi Neuvosto-Venäjän naapurimaan aikanaan talvisodassa ja niin edelleen on joutunut omasta olemassaolostaan taistelemaan. Et Suomella ja Israelilla on paljon yhteistä, ja
ja toivon, että tätä voimme vaalia ja samalla yhdessä taistella tätä Euroopan perisyntiä vastaan. Minusta oli tärkeää, mitä ministeri Tuppurainen sanoi juutalaisvaltiosta, että Israelhan on perustettu holokaustin juutalaisvainojen jälkeen, jotta maailmassa on yksi valtio, joka ei sulje porttejaan juutalaisilta silloin, kun heitä jossain vainotaan. Ja Israelin valtion yksi perusajatus on juuri tämä, että se on semmoinen viimesijainen turvasatama tarvittaessa kaikille maailman juutalaisille. Totta kai Israel toivoo, että mahdollisimman moni maailman juutalainen muuttaisi sinne ja asuisi siellä, mutta nimenomaan tämä tietoisuus, että ei toistu se, mikä toistui holokaustin alla, että eri maat estivät juutalaisia pakenemasta sinne. Mutta sitten tämä Israelin niin kuin poliittinen tilanne, sehän on vaikea, siellä on pidetty ennenaikaisia vaaleja ihan sarjassa, ja Israel ei ole mikään täydellinen valtio, niin kuin ei mikään muukaan valtio. Ei edes Suomi, ja Israelin poliittinen tilanne ei valitettavasti ole edes niin vakaa, eikä ihmisoikeustilanne niin hyvä kuin Suomessa. Mutta kun Israelia arvioidaan, niin kysymyshän on se, että mikseivät nämä syksyn räsäset ja kaikki kumppanit, niin miksei ne arvostele niitä ympärillä olevia maita, ajatellaan vaikka Syyriaa, Egyptiä, Jordania, Saudi-Arabia, you name it, joissa niin kuin ihmisoikeuksista tai demokratiasta ei voi juuri puhuakaan. Eli Israel nyt kuitenkin on siellä Lähi-idässä ainoa maa, jossa noudatetaan demokratiaa ja ihmisoikeuksia suunnilleen siinä kontekstissa, kuin miten me Euroopassa näitä asioita ymmärrämme ja pyrimme noudattamaan. Ja Israelin politiikkaa saa arvostella ja pitääkin arvostella, jos asianomainen kokee sen aiheelliseksi. Mutta se, että lyödään vaan Israelia ja sitten näitä naapurimaita ei ollenkaan samanlaisen kriteeristön kautta arvioida, niin se ei ole mielestäni hyväksyttävää. Nythän me nähdään kuitenkin osana tätä antisemitismikeskustelua ja antisionismikeskustelua, joka siis on Israel-vastaisuutta ja antisemitismi juutalaisvastaisuutta, niin nähdään tämä BDS-liike. Boikotit, divestoinnit ja sanktiot, suomennettuna suoraan BDS, joka sitten on vahvasti poliittinen liike, tulee pääasiallisesti ilmeisesti sieltä niin kuin äärivasemmalta, mutta on erittäin vahvasti kansainvälinen liike, joka osana tätäkin kampanjaa täällä Suomessa, niin miten te näette tämän BDS:n ja Suomessa ulkoministeriö esimerkiksi tukee tämmöisiä tahoja, jotka rahoittavat tätä toimintaa ja niin, onko se oikein? No, tämmöisiä kansalaisjärjestöjä, kansalaisliikkeitä on ja niillä on oikeus toimia omien ajatustensa mukaisesti, kunhan siihen ei liity mitään vihapuhetta, ei juutalaisia eikä muitakaan vastaan. Suomi rahoittaa aika monenlaisia järjestöjä, mä en osaa tuohon yksittäin ottaa kantaa. Me rahoitetaan paljon kansalaistoimintaa, jonka kärki suuntautuu vaikka Suomen valtion joitakin pyrkimyksiä vastaan, ja se kuuluu tietyllä tavalla meidän traditioon. Mutta tällaiset kansalaisliikkeet, missä niiden juuret ovatkin, niin yleisesti tietysti voisi toivoa, että jos haluavat ehdottomasti vastustaa ihmisoikeuksien loukkauksia, epädemokraattisuutta ja muuta, niin eivät ottaisi esimerkiksi näistä Lähi-idän maista sitten tikunnokkaansa vain yhtä maata, ja vieläpä sitä maata, jossa ihmisoikeusloukkaukset ovat vähäisempiä tai demokratia on kuitenkin toimivampaa kuin siellä ympäristössä muissa maissa. Mutta se boikotoivat israelaisten tuotteiden ostamista, niin minä menen sitten ostamaan Jaffa-appelsiineja, jos niitä löytyisi. Joo, mä myöskään halua olla omalta osaltani yllyttämässä ton kaltaisiin boikotteihin, vaan kyllä pitää niin kuin nähdä tämä kokonaisuus. Ja mitä tulee tähän, että rahoittaako ulkoministeriö, en mäkään tiedä ihan kaikkia tahoja, paljon rahoitetaan, mutta sen tiedän, että nyt tänä syksynä on perustettu valtioneuvoston sisälle ensimmäinen tällainen antisemitismin vastaisen työn koordinaatiotyöryhmä. Eli valtioneuvoston sisällä on nyt erikseen virkamiehet, jotka käyvät lävitse ja varmasti voivat sitten niin kuin tutkia myös nämä ulkoministeriön toimet, jos niikseen tulee. Se nyt ihan tässä marraskuussa kokoontuu ensimmäisen kerran, ja mä oon kyllä hyvin tyytyväinen siitä, että kuitenkin tällainen teko on tehty, ja samalla tämän vuoden aikana ollaan otettu myös askel tässä IHRA, tämä International Holocaust Remembrance Association -järjestön suhteen. Suomi on nyt
listattu osaksi niitä maita, siis olemme siellä julkisesti nähtävillä listassa niiden maiden joukosta, jossa pyritään niin kuin löytämään ne piilotetutkin motiivit antisemitismin takana, olipa ne sitten tämmöistä boikottitoimintaa tai jotain muuta leimaamista. Ja itse kun olin Eurooppa-ministerinä EU-ministerineuvoston puheenjohtaja ja Suomen EU-puheenjohtajakaudella, niin kutsuin kaikki EU-jäsenmaat keskustelemaan myöskin antisemitismin vastaisesta työstä. Eli tällä haluan sanoa, että nyt on tapahtunut kuitenkin myönteisiä askeleita, ollaan herätty tähän kasvavaan antisemitismiin. Ja se on niin kuin, se myrkkyn leviäminen täytyy estää. Ja toimenpiteitä on käynnistetty ja tämä koordinaatioryhmä valtioneuvoston sisällä on nyt viimeisin teko sen puolesta, ja se jää Marinin hallituksen jälkeen elämään, koska se on osa virkamiestyötä. Todella tärkeä hanke. Mutta Ben, helsinkiläisenä, varmasti seurasit viime keväänä kaupungin hallituksen ja valtuuston päätöksentekoa, jossa pyrittiin estämään israelilaisten tuotteiden hankkiminen kaupungin toimesta ja säätää tämmöinen säännöstö kaupungille. Mitä ajattelet siitä? Onko se antisemitismi? No ensinnäkään se ei varmaan kunnalliseen päätöksentekoon kovin luontevasti kuulu, mutta mä en tiedä taustamotiiveista niin tarkkaan, minkä verran se oli vain Israelia vastaan, minkä verran siinä oli juutalaisvastaisuutta, mutta sehän on ihan selvää, että se oli ainakin hyvin yksipuolista Israeliin kohdistuvaa toimintaa. Jos lähdetään siitä, että Helsinki ei voi, oliko nyt hankkia hankinnoissaan tuotteita, jotka on israelilaisia, koska näiden aloitteen tekijöiden mielestä Israel tekee virheitä politiikassaan suhteessa palestiinalaisiin ja ehkä muutenkin, niin mitenkä tällä samalla kriteeristöllä sitten pitäisi arvioida muita maita? On valitettavasti kansainvälisessä politiikassa selvää, että pienille maille asetetaan kovempia vaatimuksia kuin suurille maille. Suurilla mailla on enemmän muskeleita, mutta jos me nyt ajatellaan vaikka Kiinaa, en tiedä mitä kaikkia tavaroita Helsingin maassa hankkii Kiinasta, mutta jos ajatellaan Kiinaa, se on kommunistinen diktatuuri, siis aito diktatuuri, siellä ei ole useita puolueita, se vainoo uiguurivähemmistöään ja tekee paljon muuta ihmisoikeusloukkausta koko ajan. No kuitenkin tietysti kaikki maat, Suomikin käy kauppaa, tai lähes kaikki maat ymmärtääkseni käy kauppaa Kiinan kanssa, se on iso maa. Mutta jos nämä aloitteen tekijät olivat niin kuin sitä mieltä, että Helsingin kaupungin ei pidä olla tekemissä maiden kanssa, jotka heidän mielestään demokratialtaan tai muuten toiminnaltaan on ei hyväksyttävä maa, niin mites kaikki muut maailman maat sitten? Että mä en hevin tai herkästi lähtisi leimaamaan antisemitistisiksi jotain aloitteita, joiden taustoja en tunne, mutta sen voi sanoa, että täysin yksisilmäistä, yksipuolista Israelin demonisointia tällaiset hankkeet ovat. Tytti Tuppurainen, otit kantaa tuossa Tähtitorninmäen puheessa tähän nyt nykyisin vielä virallisella nimellä olevaan vainojen uhrien muistopäivään ja olit sitä mieltä, että se pitäisi vaihtaa kansainvälisen käytännön mukaisesti holokaustin uhrien muistopäiväksi. Nyt kuitenkin marraskuun alussa ministerikollegasi, opetus- ja tiedeministeri Petri Honkonen vastasi kansanedustajakolleganne eduskunnan antisemitismin vastaisen ryhmän puheenjohtajalle Antero Laukkaselle tässä nimiasiassa ja siihen ehdotukseen, että se nimi muutettaisiin. Ministeri Honkonen vastasi kielteisesti, perusteli sitä monilla eri syillä, mutta aivan on pakko tehdä nosto tästä yhdestä lauseesta, joka täällä eduskunnan dokumentaatiossa hänen vastauksessaan lukee. Eli yksi peruste, miksi sitä nimeä ei pidä vaihtaa, on se, että holokausti on lisäksi vierasperäisenä sanana monille suomalaisille hankala. Niin. Onko se hankala? No ei se minun mielestäni ole millään tavalla hankala. Se kyllä hyvin sopii suomalaiseen puheparteen ja kun itse tapaa ihmisiä, niin ei kyllä juurikaan tunnu olevan epäselvyyttä siitä, että mikä holokausti on. Kyllä se tunnetaan ja tiedetään ja siitä pitää puhuakin enemmän. Jos jollakin on epäselvyyttä, että mistä on kysymys, niin sitä suuremmalla syyllä se pitää tuoda esille. Mutta sen olen havainnut, että ei kansalaisilla tunnu olevan juurikaan kovinkaan monilla
syvällistä käsitystä siitä, että mikä se vainojen uhrien muistopäivä on. Ketä siinä pitäisi muistaa? Mitä kaikkia? Onhan vainottu ja kaikki he ansaitsevat luonnollisesti muistamisen. Ei pidä niinku sitä tässä kieltää, mutta holokausti on niinku hirveydessään aivan niinku omaa luokkaansa. Se on aivan ennennäkemätöntä väkivaltaa, terroria, koneiston tekemää juutalaisten teloittamista, teurastamista tavalla, jota ei ole sitä ennen eikä sen jälkeen nähty eikä tulekaan tehdä. Ja sen vuoksi se ansaitsee mielestäni myös Suomessa sen oman muistopäivänsä, jotta ne ihmiset, jotka kenties havaitsevat, että tänään on joku merkkipäivä, niin pysähtyvät miettimään, että mitä tässä muistetaan. Se vainojen uhrien muistopäivä ei mielestäni riittävällä tavalla aiheuta sitä tarvetta selvittää, mistä on kysymys ja ottaa kantaa. Siis mä palaan siihen, mitä alussa sanoin, että tutkimusten mukaan Euroopassa asuvat juutalaiset niin kuin kokevat kasvavissa määrin, että heihin kohdistuu vihatekoja, väkivaltaa, vihapuhetta, erilaista niin kuin ahdistavaa, painostavaa kohtelua, ja heistä enemmistö suunnittelee muuttavansa Euroopasta pois. Tämä pitäisi olla hälytysmerkki meille kaikille, että holokausti ei saa toistua ja ilmapiirin pitää olla kaikille ystävällinen, ja tämä yksi tammikuun päivä palvelisi mielestäni sitä. Ja varsinkin jos Suomenkin hallitus englanninkielisessä viestinnässään käyttää Holocaust Remembrance Day, holokaustin muistopäivä, ja sitten kotimaisella se on tämä. Luin tuon Antero Laukkasen tekemän kirjallisen kysymyksen ministerille, ja siinä viitattiin nyt tämän vuoden tammikuussa Rauman kaupungin hallinnossa tehtyyn päätökseen, jossa vainojen uhrien muistopäivänä muistettiin inkeriläisten kokemia kärsimyksiä. Ja kävin itse läpi ne kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston päätösdokumentit. Siellä ei ollut sanaakaan liittyen holokaustiin tai juutalaisvainoihin. Mitä Ben ajattelet tästä? No, se kertoo siitä, minkä ministeri Tuppurainen juuri sanoi, että jos puhutaan vainojen uhrien muistopäivästä, niin ihmiset ymmärtävät sen sitten yleisesti, ja varmasti inkeriläisiä on vainottu Neuvostoliitossa Stalinin aikana ja jo sitä ennen, ja sen jälkeenkin on vainottu monia muitakin vähemmistökansoja, ja heitä pitää myös muistaa. Mutta tämä tammikuun 27. päivä, se on holokaustin uhrien muistopäivä. Holokaustin uhreja oli pääosin juutalaiset, tosi myös romaanit ja muitakin vainottiin, ja se oli niin poikkeuksellinen vaihe, tämä Natsi-Saksan vaihe, että kyllä se ansaitsee oman muistopäivänsä, niin kuin kansainvälisesti on sovittu. Ja tämä holokausti-termi on levinnyt ja vakiintunut, että kyllä odotan, että tämä päivä saa oikean nimensä toivottavasti hyvin lähivuosina jo. Ja mä luulen, että siihen se menee. Mä olen itse, en nyt aio vaan katseilla seurata, kuinka kehitys etenee, mutta uskoisin, että tämä jonain päivänä tapahtuu. Valitettavasti ei nyt nähtävästi vielä aivan tämän kuluvan vaalikauden aikana, mutta toivottavasti pian. Sitä kohden ministeri Tuppurainen, kansanedustaja Zyskowicz, kiitos tästä puolituntisesta. Oli ilo saada keskustella teidän kanssanne ja kuulla mielipiteitä, jotka tämä kansa ansaitsee kuulla. Kiitos teille paljon. Kiitos. Kiitos.